Jos imettäminen tuntuu liian raskaalta tai hankalalta, siinä on paljon kommervenkkejä ja vaikeuksia ja äiti päättää luopua siitä tai se ei ole yksinkertaisesti vaan onnistunut jostain syystä, niin ensiarvoisen tärkeää on se, että se on äidin ja tämän parin yhteinen päätös ja se ei kuulu muille. Eli se syyllistäminen tai se arvokeskustelu, että onko se hyvä tai ei, niin se ei kuulu siihen. Ja se on tärkeää, että äiti ja tämä pari pystyy sen kahdestaan pohtimaan sen asian. Ja lapsi, joka ei saa äidinmaitoa, varttuu äidinmaidon korvikkeilla myös terveeksi ja tasapainoiseksi lapseksi.